No niin, nyt lähtis käyntiin neljäs ajopäivä kohti Nordkappia ja tosiaan tänään sinne on tarkoitus päästä perille. Noin 380 kilometriä on tästä Utsjoelta matkaa. Ja vielä viimeiset tavarat pakataan kyytiin ja sen jälkeen vedetään kypärä päähän ja käydään moikkaamassa paikallisia tuossa Utsjoen kylällä, mikä on tuossa parisadan metrin päässä tästä leiripaikasta. Ja sitten pitää käydä varmaan kaupassa ja tankkaamassa ja sitten käydään vielä kysyä, että pystyisikö rahaa vaihtaa Norjan kruunuun. Tuolta liikkeelle. Täällä on nyt kyllä aika hyvä keli. En ole varma, että onko minä päivänä vielä ollut näin aurinkoinen keli lähtiessä. Nyt tuntuu olevan lämminkin, mutta silti meillä on kaikki ajot varusteet päällä. Mitään ei näyttäisi olevan maassa ja kaikki tavarat on kiinni, eli lähdetään. Nollataan trippiä. Eilen tuli 551 kilometriä. Ja nyt on ajettu yhteensä 1300. Näin lähdetään sitten tästä tuonne Utsjoen keskustaan. Kyllä täällä nyt on vähän parempi keli, mitä mä oottelin, että silloin aamulla yöllä sato vettä, mutta nyt on onneksi ihan mukava keli jo. Tästä ei tosiaan tästä majapaikasta monta sataa metriä ole tänne Utsjoelle, niin se on ihan kiva. Ei ollut kyllä pitkään ensimmäinen etappi. Pistääkö me sullekin täyteen tässä? Tästä me mennään Norjaan. Valtakunnan raja oli siinä, eli nyt me ollaan virallisesti sitten Norjan puolella. Täällä sitä ollaan. Raja meni sinä joen puolivälissä. Lähdetään risteyksestä vasemmalle kohti altaa. Aika hassu. Täällä on 90 nopeusrajoitus. Eihän Suomessa ole missään tuommoista. Kyllä täällä alkaa olemaan maisemat kohillaan ja nyt on myös keli kohillaan. On vähän turhan lämmin, kun mulla on tosiaan teepaita, sit siinä on päällä fleece ja sit siinä on päällä vielä huppari. Niin ajotakkia. Täällä tuntuu sulla aika lämmin. No, mieluummin lämmin kuin kylmä. Ja housujakin, mulla on petekalsarit, sit on kolishoustesta vielä ajohousut. Ja vielä pohjan sukat. Mutta täällä onkin vähän lämpimämpi kuin mitä piti olla. Täällä on jopa varmaan 16 ehkä. Meillä on nyt ihan hyviä eväitä ja tankit on täynnä ja 5 litraa on bensaa tossa. Ja nyt vaan jännitetään, että pystytäänkö me sitten kortilla maksamaan ollenkaan. Kyllä tää on nyt kiva päivä, kun eilen ajettiin 550, niin nyt pitäisi olla noin parisataa kilometriä vähemmän. Ja se on aika pitkälle näitä todella hienoja maisemia sitten. Ensimmäinen 100 kilsaa on tätä joenvartta nyt ja sit lähdetään sen Norjaan päin ja no siellähän sitten ei olekaan enää mitään lopulta, mutta on sekin tavallaan nähtävyys, kun ei sellaista ennen nähnyt. Nyt jatketaan tätä ajelua ja viimeinkin ollaan täällä Norjassa, nyt voidaan sanoa, että täällä on käyty. En ole muuten ikinä edes käynyt täällä. Se on vielä Karasjoelle 50 kilometriä matkaa nyt vähän vajaa. Mutta siellä on varmaan seuraava stoppi sitten. Tänään ollaan 65 ajeltuja. Koko matkan on saanut katsoa näitä hienoja maisemia. Varmaan tässä on välillä näitä puita edessä. Kyllä täälläkin aika paljon vielä puita on, mutta kyllä ne on vähän noita hassun näköisiä koivuja lähinnä. Ei täällä paljon muita puita ole. Hienoa, kun koko ajan on tuossa vieressä tommosia todella isoja kulttuureita. Ihan ei vielä vuoria ole, mutta kai me niitäkin päästään näkemään. Nyt mennään sitten yhden joen yli. Tämmönen vähän pienempi haara. Oi jättä. Kyllä täällä on mukava ajella, kun täällä tiellä ei ole yhtään ketään ja tää on nyt kuitenkin suhteessa hyvässä kunnossa ja se ei nyt kovin paljon jyrkkiä ylä- tai alamäkiä. Ja maisemat on kans ihan kohdallaan, ne on ihan tämmöstä ok. Nyt ollaan semmoisella paikkakunnalla kuin Karasjoki. Eli miten toista suomeksi niin kuin Karasjoki. Nyt on 112 kilsaa ajeltu, eli ne 110 kilsaa ollaan nyt tultu jo Norjan puolta. Ei oikein mitään käsitystä siitä, että minkä kokoisia nämä kylät tässä matkalla on. Tai no, tää taitaa olla itse asiassa ihan kaupunki. Voitais käydä tankkaamassa. Euro 70 on.
bensalitralta. Se on aika kallis, mutta ei tää onneksi paljon kuluta. Tällä on jännä äärellä, että toimiiko mun maksukortti täällä. No joo, täällä käytetään nyt kruunuja sitten. No niin, nyt lähdetään tästä tankilta ja tuota... Norrköping on tuo meidän takana ja Suomi on jossain tuolla. Ja meidän täytyy nyt ajella 10 kilometriä niin kun tästä Suomeen, että voidaan käydä katsomassa, että pystyykö rahaa vaihtamaan, koska mulla on Visa Electroni, jolla pystyy maksamaan koko maailmassa, mutta sille ei pysty maksamaan Norjassa. Ilmeisesti, en tiedä mikä siinä on. Uskoisin, että sillä on jotain tekemistä sen kanssa, että kun mä pystyn nyt vaan 100 käyttämään kortilta päivässä, niin se yrittäis varata sieltä varmaan enemmän. Niin mä luulen, että siinä on joku tämmönen. Voidaan me tuolla käydä kokeilemaan kanssa, että jos tuolla pystyis tankkaamaan. Kyllä mä luulen, että jos me saatais edes tässä tankki täyteen, niin kyllä mä luulen, että me päästäis sinne. Ja ehkä takaisinkin. No niin, kerkesin pistää jo avaimet tähän tankin lukkoon, mutta eihän sitä tälläkään asemalla tullut mitään. Eli jotain häikkää mulla tässä kortissa on ja sille ei pysty maksamaan. Ja tässä on se ongelma, että kaverillakin on kortti. En ole varma, että onko se edes mukana, mutta ei ole tilillä hänellä rahaa. Mulla on rahaa, mutta kortti ei kelpaa. On se, kun norjalaisille ei kelpaa rahaa, ehkä niillä on sitä liikaa. Tää ajellaan tästä Suomen puolelle, katsotaan, että mikä homma. Pystyykö mä edes Suomessa tankkaa tuolla kortilla. Sitten kokeillaan vaihtaa rahaa ja jos saatais vaihdettua semmonen 100 € Norjan kruunuksi, niin kyllä mä luulen, että sitten me päästäis Norrköpingiin, mutta jos ei vaihtaminen onnistu, niin tää taisi olla sit tässä. Tää on nyt varmaan viimeiset metrin Norjassa. Ja kyllä me saadaan vaihdettua rahaa. Aha. Lappia, me ollaan Utsjoen kunnalla ja Karikasniemellä. Kokeillaan nyt, että pystyykö tässä edes maksamaan kortilla. No niin, nyt lähdetään sieltä kaupalta. Käytiin tankkaamassa ja sitten käytiin kyselemaan rahavaihtoa, niin kyllä, siellä pystyi vaihtamaan rahaa, eli vaihdoin 150 € Norjaan kruunuiksi nyt. Mulla on reilu 1 400 käteistä. Flex, flex. Mutta siis, nyt lähdetään kohti Norrköpingiä. 277 näyttäisi olevan matka. Vajaa 280 kilsaa Norrköpingiin. Meillä on tarpeeksi evästä. Keli on ihan hyvä, suhteellisen vilponen. 1 400 Norjan rahaa. Ja tota, en mä tiedä. Nyt täytyy ajella sama 15 kilsaa, mitä ajettiin tänne. Ja tota, sitten vaan jatketaan suoraa tietä. Ja kohta nähdäänkin sitten varmaan toi jäämeri. Se on hienoa. Mä jo pelkäsin tässä kohdassa, kun tultiin tonne päin, mä pelkäsin, että tässä on viimeiset metrin Norjassa, mutta kyllä se Norrköping nyt sittenkin toteutuu. Aivan mahtava juttu. Ja siinä se just lukeekin. Norge, Norja. Ja se on meno vaan. Nyt ollaan ensimmäistä kertaa tankkaamassa Norjassa ja tässä samalla huolsikalla käytiin jo kerran, mutta silloin ei pystynyt kortilla maksaa, niin nyt voidaan sitten maksukassalle käydä käteisellä tankkaamassa. Separi tankattu, sillä pääsee Norrköpingiin nyt asti ja mulla on Chromissa on siellä se varapensasäiliö, niin sieltä saa bensaa, jos peinaa loppuun matkalla. No niin, nyt ollaan onnistuneesti tankattu ensimmäisen kerran Norjassa. Mikähän sille nyt tulee? No joo, se tankkilaukku voisi laittaa paikalleen. Eli nyt lähdetään sitten kohti Norrköpingiä, taitaa olla tasan 250 jäljellä. Kyltti ei vielä tunne tota, Norrköpingiä, että se on vähän outo. Kutonen altaan. Kai tää on se oikee tie, toivotaan näin. No joo, ihan hyvä kun päästään ainakin näillä näkymin Norrköpingiin, että se on ihan 5/5. Nyt aletaan olemaan niin sanotusti jännän äärellä. Täällä alkaa näkyy jo vuoria. Tuossa jokin matkaista oli just tämmönen vähän pieni tunturi tai mitä nää nyt on, niin lähtiin sitä ylös ja sit siinä ylhäällä avautui tää näkymä. Sitten ne on vielä horisontissa noin vuoret, mutta kyllä ne aika nopeasti lähestyy, että menisikö tästä ehkä puoli tuntia, niin ollaan sit siellä vuorien luomassa. Vähän reilu 200 tullut tänään jo ajeltua. 120 kilsaa on nyt seuraavaan kylään vielä matkaa. Tuota, kyllä sitä voi tuntea itsensä pieneksi tällaisten vuorien rinnalla. Ja me ei edes olla kovin lähellä vielä. On täällä kyllä mahtipontiset maisemat, mutta ei sitten pääse yli eikä ympäri. Nyt oli joku kiertoliittymä tossa. Ja siitä jatketaan nyt kohti Norrköpingiä. Hyvä, että meillä oli sellainen vauhtia reilusti alle 60, kun tosille 60 raitos äsken, kun siellä oli paikallinen poliisi oli mittaamassa nopeuksia siinä. Toki ne taas mitata vaan tähän toiseen suuntaan, ettei meillä olisi muutenkaan ollut hätää, mutta se
otetaan niitä nopeusrajoituksia. Tuossa ei lukenut Nordkappia tuossa kyltissä, mutta kyllä mä uskoisin, että se on tähän suuntaan. No niin, nyt löydettiin oikea suunta. Lähdettiin äsken väärään suuntaan. Onneksi se tie loppu. Mutta tuossa oli kyltti, että Nordkappiin 193 kilometriä, eli alle 200. Luulen, että mulla riittäisi bensat, mutta mä en viittinyt jäädä tankkaamaan. Jos ei riitä, niin pitää ottaa tuot kanisterista. Oikein viihtyisen oloinen kaupunki. Varmaan suhteellisen iso, kun tuossa näyttäisi olevan iso ruokakauppaa ja tässä on toinen huoltsikka ja lentokenttä tuolla oli myös. Ja mopoauto, mitä ihmettä, miksi täälläkin on mopoautoja. Kyllä tää vaikuttaisi aika eloisalta tää kaupunki. Vähän vaan miettityttää, että mitenkäs talvella, kun täällä on pilkkopimeitä. Vuotopuoli lähdetään siis sitten sitä jäämeren rantaa pitkin kohti Nordkappia. Äsken nähtiin vilaus siitä jäämerestä. Tästä ei pitäisi montaa kilsa olla. Mennään ilmeisesti tuonne vuorten viereen ja siitä vuorten seinosta tuntumassa sitten ajellaan. Siinä se jäämeri nyt sitten häämöttää. Siellä se on. Aika hienoa. Me ajellaan loppumatka käytännössä pelkästään tätä merenrantaa ja tuossa toisella puolella on sitten toi vuoristo. Tässä on kyllä maisemat ihan kunnossa. Tässä saadaan varmaan nauttia nyt aurinkopaisteesta sekä mahtavista maisemista aika pitkään, koska taivas on nyt aika lailla pilvetön tästä meidän kohdilta. Oho. Täällä oli tämmönen. Oho, joudutaankin kiertää aika sisämaasta tuolta. Aikamoinen poukama. Toi taitaa muuten olla nyt se paikka, mistä sitten eroo tiet, niin kun toinen menee altaan ja toinen menee Nordkappiin. Nyt ajellaan taas tämmösen pienen kylän läpi. Vähän reilu satanen vie Nordkappiin. Nyt täällä on aika siistit maisemat kyllä. Siisti tommonen pieni kylä. Mä en oo varmaan näin lähellä jäämertä käynytkään, että sehän on tossa muutaman kymmenen metrin päässä enää. Nyt mennään aika lähellä. Toi karille ajanut vene. Vaatti ihan rannassa. Se on varmaan ollut siinä hetki. Mä oon vähän sillä ihmetyttää, kun tekee täällä on niinku näinkin paljon niinku asukkaita. Tää on ainakin niinku taloja. Mulla on tää nyt kuitenkin aika kaukana kaikesta. Kyllä tää on niinku aika hienoa. Aika todella hienoa suoraan sanottuna. Me ollaan kohta puoli ajatu tosiaan jo 300 kilometriä, eli ihan hyvin jo. Enää ei pitäisi olla kuin semmonen satanen suunnilleen jäljellä, kun nyt pyörähti 300 mittaria. Nyt alkaa olla näitä teitä, mitä mä ajattelinkin, että täällä olisi. Just tämmösiä, että mennään vuoren seinämään vieressä ja oho! Tuo aina toisella puolella on poroja. Mitähän ne on päässyt sinne? Nyt ollaan tosiaan saavuttu jäämeren rantaan, tai no itse asiassa ajat sitten, mutta nyt on ensimmäinen kerta, kun pysähdyttiin tänne. Maisemat ainakin näyttäisi olevan kunnossa, että hieman täällä tuulee, mutta aika vähän ja täällä on kaunis aurinkoinen keli ja näyttää siltä, että nyt ainakaan heti ei sataiskaan, niin tää on ihan mukava. Nordkappiin on nyt 108 kilometriä ja täällä on aika iso työmaa näemmä. Oho, 3 kilometrin mittainen tunneli, 2980 metriä. Pikkasen kylmä suoraan sanoen. 3 kilometriä tällaista tunnelia on aika pitkä matka. Nordkappiin mennään 7 kilsan mittaista tunnelia pitkin. Tää on vaan 3. Mutta nää äänet on kyllä... Joo, pitää kyllä änkeä sinne jotain tonne änkään ennen kuin mennään sinne Nordkappiin. Kuulostaa meina aivan mahdottoman kamalalta. Oho, oliko tää muka 3 kilsaa? Meni todella nopeasti. No, nyt ei ole sitä kauheita pärinää enää, mutta mitä ihmettä, tuossa on poroja. Mistä noi porot on tänne tullut? Aha. Ollaan kohtapuoli taas tunneli. Luulen, että mä voisin kyllä tankata tässä välissä, kun mulla tosiaan vilkkuu nyt toi bensavalo. Ja mä en tiedä, että kuinka vähän mulla oikeesti on sitä bensaa, niin olisi se vähän ikävää, jos tonne tunneliin sammuis mopo. 496 metriä. Vajaa 500.
Mitä varten tähän jos on tehty tunneli? Noniin, Nordkappi 98, eli alle 100 kilometriä nää Nordkappia. Siinä on poro aivan keskellä tietä. Tämmönen valkoinen. On kyllä maisema. Ei moikannu. Noniin, nyt ollaan Nordkapin alueella. Tällästä ollaan. Vähän vajaa 90 kilometriä vielä sinne määränpäähän. Nyt on pakko tankata. Täällä nyt vähän tuulee, mutta juu. Nyt on tosiaan vuorossa ensimmäinen kanisterista tankkaus. Ja tuota saari, millä Nordkappi sijaitsee, niin se näkyy itse asiassa jo tuolla. Eikä tästä ei ole enää pitkä matka. Nyt täytyy vaan krumi tankata ja sit ajellaan yhtä kyytiä vaan sinne perille asti. Krumi tankattu ja laitan pakoputkeen vähän patenttia, niin nyt se kuulostaa ihan imurilta. Juu, ei oo enää pitkä matka tulla, se Nordkapin saari on häämöttää. Joku kiertoreitti tässä on. Joo, ei se putken patentti kyllä pitkään kestänyt. No, nyt aletaan kyllä kovalla vauhdilla lähestyä Nordkappia. 58 kilsaa oli äsken kyltin mukaan matkaa. Ja kohta me sukelletaan taas yhden vuoren sisään. Fuggin tunneli. Siellä on sumua tunnelissa, sehän on aika ikävä. Tästä se lähtee, 7 kilometrin tunneli. Tän jälkeen me ollaan Nordkapissa. Aivan kauhean pörinä tässä muovossa on. Kerran se vaan kärsitään, ehkä mä huomiselle keksin joku patentti. Se taitaa olla koko ajan hieman pieni alamäki. Ei sitä oikein huomaa. Mä netissä kattelin vähän tietoa tästä tunnelista, niin muistaakseni tää on parhaimmillaan 200 metriä merenpinnan alapuolella. Eli käydään aika alhaalla. Ja nyt näyttää siltä, että nyt lähdetään ylös. Tossa oli varmaan se matalin kohta, että nyt mennään ylämäkeen. Ja jos on 4 kilometriä vielä ylämäkeen, niin voi vitsi, kun joutuu tää pärinää kuuntelee. Noniin! Nyt me ollaan täällä Nordkapin saarella. Nyt ei oo kyllä enää pitkä matka. Voisiko sitä olla 50 kilometriä? Se oli tosiaan 7 kilsan mittainen tunneli. Aika hurja. Aika syvällä siellä käytiin, ettei sitä huomannutkaan, että se oli alamäkeä. Sitten olikin loppumatka ylämäkeä. Nyt sukelletaan taas tunneliin. Tää on 4 kilometrin mittainen tällä kertaa. Täällä kirkasta. Oho, kattokaas täältä. Otetaan vaan nopea kuva. Kello on nyt 16.39. Me ollaan siellä vähän yli 5 perillä. Oho, kylläpäs täällä on isot mestat. Kylässä täällä on aika paljon taloja. Täällä asuu ihan kunnolla ihmisiä. Honningsväg. Ja Nordkappi on tuolla vasemmalla, sinnehän me mennään. Nordkappiin me ollaan menossa, nyt ei ole kyllä enää kaukana. 31 kilometriä. Sen jälkeen me ollaan meidän määrän päässä. Ei, se ei ole enää matka eikä mikään. Me ollaan tosiaan tällä hetkellä ajettu lähes 1700 kilometriä, ihan muutamaa kilometriä vaille. Eli 1700 taas vähän reilu suuntaansa. Katsotaan sitten mikä se todellinen mittarilukema tulee perillä olemaan, mutta nyt ollaan jo kyllä erittäin hyvin pitkällä. Kyllä täälläkin on vähän kauniit maisemat, mutta kyllä tää alkaa aika kolkolta näyttämään, koska ei täällä ole enää kovin vihreitä, kun ei täällä oikein kasva mikään. Ja matka etenee aika rattosasti täällä. Vähän muuta liikennettä ja sitten kans tää tie on todella haastava. Tässä on aika paljon mutkia. Sitten välillä on tiukkoja mutkia. Ja tällä hetkellä on todella jyrkkä ylämäki. Kyllä tällaisella Hondalla on vähän hankaluuksia kiivetä täällä. Varsinkin kun äänet on ihan mahdottomat. Kyllä me perille päästään. Ja hei, tuolla näkyy jo lunta ensimmäisen kerran. Oho, siinä on järvi vuorella. Aika outoa.
toiset kyllä näköalat. Kyllä tässä alkaa pikkuhiljaa hirvittää, kun aletaan olla aika korkealla. Tosta täytyy sitten palumaan. Tällä kyllä ottaa kuvat. Ai että, mikä maisema. Ai että. Nyt aletaan varmaan olla pikkuhiljaa tässä tämän vuoren huipulla. Ainakin tuntuu, että tästä ei kovin korkealle enää pääse. Ei tällaisissa paikoissa ihan joka päivä tuu käyty, eikä tuu... No en oo ikinä käynyt tällaisessa paikassa oikeastaan. Eli kyllä, kannatti lähteä. Tää on pitkä reissu ollu ja mehän ei olla käytännössä edes puolessa välissä vielä. Mutta kyllä tää tästä. Mä tykkään tota, sanotaan käyttää, kun se toimii joka paikassa. Vitsi mitkä maisemat. Kyllä tää on ihan kuin toisella planeetalla olisi. Kyllähän me ollaan aika lailla maailman toisessa laidassa. Täältä ei paljon pidemmälle pääse. Nyt aletaan kyllä olemaan korkealla, kun katsoo tuota kallioseinämää tuolla. Kyllä tässä alkaa vähän hirvittää, kun tie on näin kapea ja me aletaan olemaan korkealla, mutta tässä on onneksi nyt leveä kohta, niin tota, tästä nyt tuskin voi tippua tonne alasasta. Yritetään pysyä tiellä silti. Tie on onneksi hyvässä kunnossa ja täällä on tänään hyvä näkyvyys. Nyt aletaan olemaan määränpäässä, eli tää haaste oli tosiaan Tampereelta Nordkappiin käväreillä. Ja nyt alkaa näyttää erittäin lupaavalta. Siis me oikeesti päästiin perille. Kyllä mä tiesin, että näin tulee tapahtuu, mutta kyllä se silloin aluksi tuntui niin pitkältä matkalta. Hello. Welcome to Lappi. Where are you come from? Finland. For both students? Yes. Yes, yes. You are from Finland? Yeah. Thank you. Here you go. Thank you. Bye. Bye. Mun opiskelijakortti ei ollut enää voimassa. Mutta meni onneksi sillä. Säästettiin aika hyvin rahaa. No siis ei se maksanut kuin niinku 36 euroa. Kun se olisi pitänyt maksaa 30 euroa per naama. 24 euroa säästettiin. Eli juu, nyt on tosiaan päästy Nordkappiin. Se sisäänpääsy kahdelta opiskelijalta oli tosiaan vaan nyt niin kuin noin suunnilleen 36 euroa. Mulla oli opiskelijakortti mukana, mutta se oli näemmä mennyt vanhaksi. Mutta ei se näemmä paljon haitanut. Kyllä se usko, että me ollaan suomalaisia opiskelijoita. Täällä on motskareita pari. Ajetaan tänne näiden viereen. Joo. Me päästiin perille. Ei, onneksi olkoon. Onnittelut. Täällä me nyt ollaan. 1700 kilometriä myöhemmin me päästiin Nordkappiin näillä kevareilla. En olisi uskonut minäkään. Vähän täällä on vilponen, mutta se kuuluu varmaan tähän pelihenkeen. Joo, kyllä täällä vähän maisemaa näyttäisi olevan. Kai siinä on 300 metrin pudotus. Mitähän tää nyt meinaa siis? Ei saa ajaa moottoripyörällä, koska... Niin, tosiaan tänne se meidän matka päättyy nyt ainakin toiseen suuntaan, eli Tampereelta lähdettiin 4 päivää sitten ja nyt saavuttiin Nordkappiin. Kyllä me vähän täällä kuvia otettiin, mutta tehtiin semmoinen päätös, että mieluummin eletään tää hetki ja jätetään se kuvailu vähän vähemmälle. Nyt ollaan sitten Nordkapissa vierailtu, en mä tiedä kauanko me oltais täällä oltu. 1:30 ja nyt on semmonen fiilinki, että nyt voidaan hyvillä mielin lähteä kotioon ja sanoa, että täällä käytiin. Kumpikaan meistä matkaista ei ole luonteeltaan semmosia, että haluaisi kaiken nähdä, vaan meille vähän riittää se, että on päästy sinne, minne on ollut tarkoituskin. Mutta mahtavat maisemat siellä oli ja käytiin me tuon rakennuksessakin sisällä ja ollaan oltu hengessä mukana. Seuraavaksi pitää lyödä vaan mopot käyntiin ja sitten lähdetäänkin sinne leirintäalueelle. Tää on semmonen kuin Nordkap Camping, sen alueen nimi. Ja sitten laitetaan teltta pystyyn ja mennään nukkumaan. Ja katsotaan, jos huomenna päästäisiin jäämereen vaikka uimaan. Mutta joo, nyt on päästy matkan toiseen määränpäähän, eli tänne Nordkappiin. Ja toinen määränpää on sitten koti. Mutta joo, kaikki tästä eteenpäin on kohti kotia siis. Näin jää sitten Nordkappi taakse. Kyllä siellä oli vaan hienoa käydä. Ja nyt ollaan jo melkein kotona.
hieman on vielä matkaa, mutta kyllä me sinne selvitään. Selvittiin me tänne perillekin jotenkin. No niin, nyt on saavuttu camping-alueelle.